Mikä saa aikaa vaun asiakkaissa? Eikö olisi hienoa löytää se juttu? Tässä yksi hyvä tapa. Käytä asiakkaan tilannetta avaimena. Tee lista tilanteista, jossa asiakas tarvitsee teitä. Valitse näistä yksi tai kaksi, jossa vau-kokemus olisi todella arvokas asiakkaalle. Pohdi, mikä olisi asia, joka tuottaisi vaun. Tee vaikka mielikuvaharjoitus, hyppää asiakkaan pöksyihin, vapauta ajattelusi. Mikä on se huoli, jonka voit poistaa ennen kuin asiakas edes itse tiedostaa sen? Mikään ei ole niin luottamusta herättävää kuin kokea positiivinen yllätys. Asiakas kokee, että toimittaja välittää. Toimittaja, joka pystyy luomaan ison vaun, ansaitsee laakista luottamuksen. Ja siihen kun lisäät vielä kourallisen pienempiä juttuja, yhä uusia, niin luottamuspääoma sen kun kasvaa. Tärkeää on, että asiakas tuntee, että hänestä välitetään. Se kasvattaa uskollisuutta.